No niin, jatketaanpa tätä lisälämmitin teemaa. Tässä se tämmönen vaihtoehto, jonka voi itse rakennella vaikka yhdellä kahdella saviruukulla ja sitten 10 millin kierretangolla. Eli tässä on kaksi ja sitten tuommoinen pohjalautana tarvitaan kanssa. Niin tässä on kaksi saviruukkoa, sisimmäinen on semmoinen 170 milliä halka sieltä ja tuo päällimmäinen 210 milliä kanssa halka sieltä. Ne on laitettu päällekkäin siten tuohon, että tuolla kierretapilla ja sitten mutterilla lukittuneet sillä, että sinne jää tyhjä tila tuonne ruukkujen väliin, eli se tuo lämmin ilma kiertää sitten. Ja tässä on kuusi lämpökynttilää tuossa alla ja ne antaa lämpöä siihen. Tuossa tuo 10 millin kierretappi, semmoinen alle 300 milliä muistaakseni tuo sen kokonaispituus. Teikkaat sillä, että on niin väliä, mutta kun on tullut jonkunlainen ilmatila jää tuohon kynttilään. Jonkinlaisia toisiakin kynttilöitä voi tietenkin käyttää, mutta tässä on nuo lämpökynttilät käytössä. Tuossa kun nyt alkaa se lämmittää, niin nehän lämpiä aika hyvin nuo ruukut tuossa. Siinä aika paljon pinta-alaa kuitenkin tulee tuohon lämpöpinta-alaa. Tuossa päällimmäisen on yli 60 astetta ja tuo alimmainenkin on 65 astetta. 70 astetta alkaa olla. Esimerkiksi semmoisen pienen kyttäyskopin lämmitykseen tämä voisi olla ihan hyvä. Että mitä nyt tätä nyt on kokeillut tässä keittiössä, niin kyllä se lämpöä antaa, että kyllä se heti huomaa, että siinä lämmintä luovuttaa. Ja tämä on tosi helppo tehdä tuossa. Tuo on ainut vaikea. Tässä oli tuo lautasen reijän poraaminen, 10 mm reikä tuohon porata tuohon lautassa. Mutta sekin onnistui, kun varovasti poraa, ettei halakia tuo lauton. Kannattaa kokeilla. Ei maksa paljon mitään ja lämpöä antaa tämäkin.